Tänne 13.30, jos osallistuu. Jees, eli se olisi sitten Hervannan Hardline 03 syyssessarit taas vuorossa ja nyt on meininki iso, on uutta flow-rataa ja porukkaa on kun pipoo ja vähän on ohjelmaa ja kilpailuakin ja kaikkea kivaa. Siellä näkyykin jo rata. Mennään katselemaan mitä näyttää ja naatiskellaan. No niin. Ensi kosketus uuteen flow-rataan. Vaikuttaa julmetu hyvältä. Pitkiä hyppyjä. Ei riitä vauhti. Tää vaatii vähän reeniä. Okei, siinä oli tommonen. Joo, vauhtia vaan, vauhtia vaan. Hirveä partijuna tästä näin. Jep. Ja sitten on vihtori virallisesti avattu. Stop! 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 Kattoko? Noniin. Hyvä. Jatko! Kokeillaan sitten toista reittiä. Jesus! Parempi ehkä, että ei yritä pysyä ton Eliaksen perässä. Kammottavia reittivalintoja. Niin, sitten taas seuraavan reitin perään. Ja nyt on opittu virheistä, että ei yritetä alusta alkaen pysyä Eliaksen perässä. Omaan rauhalliseen tahtiin. Oho! Toi olikin iso, ei uskaltanut sokkona lähteä.
Se on paha, kun videolla kaikki näyttää aina niin paljon pienemmältä. Mistäs tässä kannatti ajaa? Ui, taittuu. Jes, tsekataan safarin mutapitoisuus. Hyvä, että me ajaa jotain muuta. Joo. Tästä. Siitä vaan. Ääntä kohde. Yläosa vaikuttaa hyvältä. Ohoho. Nyt lähdettiin harhaan. Eikö lähdetty? Se menee tänne. Tosta. Joo, vedä siitä ine. Tää on hankala nyt, kun täällä on niitetty. Ei erotukaan enää niin selvästi. Meikäläisen Pyyhkänen YT on täällä kuin kotonaan. Kalle Nikolai on tästä ehkä eri mieltä. Pysyy. Off camper. Noin. Otetaan sitten taas vähän flowta välillä. Ei maistu tää hyppy. Vaikkei se nyt oikeesti paha on. Toi on vähän haastava vauhdin kannalta vielä. Yeah. Hienoa. Niin, mennään tänne uudestaan.
Tohonkin varmaan olisi joku parempi linja, mutta mä menin sen noin. Niin. Käydäänpäs täällä uudestaan. Katsotaan, jos osuisi nyt hyvin siihen vähän isompaankin nokkaan tossa. Jees, sehän oli kiva. Yeah boy! Mikä sulla odotettu palkitsemiset ja arvonnat ja ynnä muut juhlallisuudet. Meillä oli ensimmäisenä arvontapalkinto, Voimalan lahjakortti ja sen saa Rasmus Lindgren. Yes! Onko Rasmus kellekään tuttu? Onko tietoa, onko tää rinteellä vielä tänään paikalla vai? Okei, no pistetään maille. Pistetään hei sivuun, meillä on hänen yhteystiedot, niin hänet tavoitetaan. Ja sitten seuraavana meillä oli Mustavuoren tarjoama kausikortti. Ja kausikortin saa Vesa Pajula. Kyllä Vesa oli täällä, kyllä Vesa löydetään jostain. Menee varmasti käyttöön. Kellotukset. Palkitaan miesten ja naisten sarja. Tehdäänkö silleen, että otetaan paras ryhmä, niin naiset viimeisenä. Otetaan he miehet ensimmäisenä. Ville Hall. Yllätys. Kiitos, onnea. Siellä motokeitaan tavaroita sieltä. Vielä palautetta. aika Villellä. 4962. Joo. Alle minuutin ihan hyvä. Sitten naisten sarja Marita. Maritakin on jossain täällä, en tiedä missä. Annetaan Maritalle apua. Hyvä. Se on hyvä, että sullakin tulee noita motokeitaan. Niin on, joo. Oikeeseen paikkaan. Hei, ja sitten mennään ansioituneisiin jäseniin. Niin kuin tuossa aluksi tuli todettua, niin tää homma ei pyöri ilman talkoolaisia. Ja tää homma ei pyöri tää homma ei pyöri ilman, että meillä on aktiivisia jäseniä. Ja meillä on yksi jäsen, joka on ansioitunut erinomaisen hyvin. Ja meillä on myös hyvin omalaatuinen palkinto hänelle. Kultainen lapio menee ansioituneelle talkoolaiselle ja tää on kiertopalkinto. Ja tähän saa joka vuosi aina oman nimensä ja tää ripustetaan jonnekin näkyvälle paikalle sitten lopuksi. Ja tänä vuonna ansioitunein talkoolainen on Mikko Mäki. Yes. Eikä siinä vielä Kiitos sulle. Kiitos Mikko. Kyllä kannattaa talkoissa käydä. No ja siis Mikko on tehnyt talkoiden ulkopuolella. Toi safari ei ole tonne muodostunut itsestään. Mikko on käynyt siellä omalla ajalla
tekemässä ja yllättänyt meidät monta kertaa positiivisesti, niin ansaittu palkinto ehdottomasti. Mikolle aplodit. Vähän parantelee kyllä loppua. Aika sommi. Joo. Sitten meillä on vielä pari muuta talkoolaista, joita halutaan siistää. Tosi moni on ollut aktiivisia ja melkein kaikille pitäisi palkinto antaa, mutta ensimmäinen palkinto menee Jukka Saastamoiselle, joka on ollut aktiivinen ja valitettavasti hän joutui tästä jo lähtemään. Palkinto on hänelle toimitettu jo. Nuori kaveri antanut aika todella paljon näiden rinteiden eteen. Ja seuraava palkinto menee Timo Räsäselle. Timo täällä siellä. Timo on saanut tällaisen lätkäjätkä arvonimen. On ollut Tärylätkän kanssa aina painamassa talkoista alusta loppuun ja hänen ansiota on se, että Vihtori rullaa noin mainiosti niin kuin se rullaa tänään. Se on tippailu. Yeah. Sitten on vielä se on hienoa, että me voidaan taltioida nämä tapahtumat ja me saadaan sitä somepöhinää. Ja täällä on ollut yksi henkilö, joka on ollut aina aktiivisena heti vapaaehtoisena tulemaan ja ikuistamaan näitä tapahtumia. Antti Saudamäki. Tää on vähän sauna ollut. Hei, kiitos kaikille ja tää tietenkään loppu tähän, niin rinteet on auki, niin olkaa hyvä, kova ajoa vaan loppuun asti. Yes. Semmoset oli Herwoodin sessiot tällä kertaa. Olipa hienoa uutta ajettavaa, eli tulkaahan kaikki testaa ja naatiskelee. Jatketaan me ensi kerralla ja se on moro!